Heippa! Oikein paljon tervetuloa Kauneustuven kanavalle. Mun nimi on Makeup Pirita ja mä oon ostanut tällaisen paletin tuolta. Tää oli Koko Pandalta ihan omilla rahoilla. Ostin, kun tilasin sieltä muutakin ja näin tämän sitten siellä verkkokaupassa, niin ajattelin sitten tämän hankkia itselleni, koska mä rakastan niin kuin oranssia luomiväriä. Ja tässä niitä on hyvin paljon, myöskin tuollaisia lämpimiä, punertavia ja muitakin niin kuin lämpimiä. Niin, mä oon saanut nyt itseäni pideltyä tässä ehkä viikon verran, että mä en ole tähän yhtään koskenut. Että mä en tiedä yhtään tästä pigmentistä enkä muusta, mutta ajattelin, että tehdään tällä paletilla tänään sellainen aurinkoinen meikki. Nyt on heinäkuu puolessa välissä ja tälläkään hetkellä aurinko ei paljon paista, mutta jos sais tällaisella meikillä sitten vähän lämpöä tähänkin kesään. Ja tää on tosiaan Smash Hit Cosmetics. Tällainen paletti, jos haluatte tätä katsoa sieltä, niin olkaa hyvät. Ja aloitetaan nyt sitten vaikka saman tien. Mulla on täällä Sivellin purkki mukana, niin yritän tästä sitten, ja peili on tässä alapuolella, niin tästä sitten yritän katsella jotain mukavia sävyjä tästä. Ja voitaisiin ihan ensin koittaa vähän, että lähteekö tästä niin kuin edes mitään väriä. Näyttäisi lähtevän ihan hyvin. Tuossa on tuo oranssi ja täällä on sitten tällainen terrakotta. Niin tuntuu ainakin ihan pehmosilta. En muista yhtään tuo paletin hintaa, olisiko ollut. Ei se varmaan kovin kallis ole, koska mä oon sen itse maksanut. Niin, pienellä budjetilla liikkeellä, mutta nyt siis aloitetaan tällä meikkailemaan. Ja mulla on ihan, otan ensin tällaisen Sigman siveltimen. Mä oon tällä oranssia laittanut tässä jo parina päivänä, niin jatkan tällä. Ja nyt tässä tulee sitten se valinnan vaikeus, koska mä en ole yhtään tosiaan niin kuin valmistellut tätä muuta kuin, että mä haluan oranssia ja jotain niin kuin lämmintä. Mutta jos vaikka mä lähden nyt ihan tällä liikkeelle täältä reunasta tällaista vaalean oranssia, niin sitä alan tänne sutkuttelemaan. Ja mulla on tosiaan kasvoilla jo vähän meikkivoidetta ja vähän tuota peitevoidetta. Ja sitten luomilla on pohjustuksena Mäkin Soft Ochre, vai mikähän se on, sellainen vähän kellertävä pohja. Niin tosiaan tätä laitan nyt ensin tänne. Ja mä ehkä teen niin, että mä meikkaan teidän kanssa tän niin kun toisen silmän ja sitten videon ulkopuolella toisen silmän teen valmiiksi. Mutta tehdään nyt ensin tämä. Mä voisin ottaa teitä vähän lähemmäskin. Niin tosiaan ihan tällä aloittelin tänne. Levittelen hyvin pehmeästi. Ja mulla on aika korkea tää väli, niin mä nostan sitten luomiväriäkin aina tänne aika korkeallekin, että jos on lyhempi väli, niin sitten voi laittaa vähän vähemmän tuota tai ihan kuinka vaan. Sitten mä otan täältä vaikka tällaista. Tää on siis melkein jo punainen. Tää on niin tällainen tumman oranssi. Tuokin olisi ollut kiva tuo, mutta mä otan nyt tätä ihan punaista tänne. Mä teen tällä tätä vähän niin kuin ripsirajaa ja sitten tuota vähän tänne niin kuin luomivakoon myöskin laitan tätä tummemman punaista tai oranssia. Tää on niin kuin ehkä tällainen lähinnä korallin oranssin punainen. Ja sitten mä vaihdan Banggoodin siveltimeen ja otan sitten koko luomelle jotain sävyä täältä. Taas ei niin kuin osaa päättää, mutta olisiko tuo tästä ihan ylärivistä keskeltä tällainen ihan oranssi. Niin mä laitan sitä tuohon koko luomelle. Ja lisään tällä samalla siveltimellä tätä korallinpunasta vielä tänne ulkonurkkaan. Ja sitten mä sekoittelen vielä tällä ekalla sävyllä näitä
että tänne ei jää tällaisia selkeitä rajoja. Ja tätä punaista laitan vähän myöskin tuonne niin kuin tänne alaluomelle. Ja sitten mä halusin tuohon luomen sisänurkkaan vielä vähän ehkä jotain vaaleampaa. Täällä olisi tällainen persikkainen sävy. Niin mä sitä laitan tänne ihan sisänurkkaan. Ja tuota persikkaa taputtelen vähän tähän keskiosaankin. Että se vähän ehkä vaalenee siitä. Ja tuon luomivaan mä haluaisin, että se on ihan niinku vähän tummempi. Mä laitan sinne vielä vähän tätä punertavan oranssia. Ja mä jätän tätä rajaa vähän tähän näkyviinkin. Mun mielestä se on kivan näköinen. Tää ei kuitenkaan ole mikään cut crease, että tää ei ole niin selkeä raja, mutta tuolla on niin kuin selkeästi tummempi kohta siellä. Ja nyt tässä alkaa tätä lämpöä olemaankin ihan kivasti. Tässä paletissa on yksi, tai no muutama tällä vaaleampi sävy, niin mä laitan niistä jotain vähän tuonne niin kuin kulmaluun alle, että mä saan tuota vähän vielä häivyttymään paremmin. Niin mä voisin ihan tätä vaaleinta ottaa täältä ensin. Ja tää taitaa olla aika lailla mattapintainen, niin ei oo sitten sitä simmeriä tässä. Ja sitten mä otan vielä tästä, mä katon mikä ois mun niin kun ihon sävyä lähimpänä, niin mä otan ehkä tämä täällä. Niin otan sitä vielä tähän. Ja laitan sitä niin kuin tuon valkoisen ja oranssin tuohon välimaastoon, että vähän vielä saan häivytettyä tuota oranssia tällä. No joo, siinä alkaisi nyt olla aika lämminverinen silmä. Mä teen toisen ja palailen sitten takaisin. Noin, nyt mä lisäsin vielä Avonin tällaisen Supershock keelirajauskynän ja sitten myöskin Avonin Mark ripsarin. Ja jos mä menisin johonkin juhliin, niin tähän sopisi tosi ihanasti. Vielä mä laittaisin noita niin kuin ripsitupsuja tähän lisäksi. Mutta mä en nyt laita, koska mä en ole menossa muuta kuin kauppaan. Sinnekin pitää ehkä vähän pyyhkiä enimpiä pois, mutta johonkin niin kuin kesäjuhliin, niin tää olisi mun mielestä ihan sopiva silmämeikki. Ja sitten mä laitan vielä, mulla on tässä rajauskynä, tää on Avonin Coral Desire ja sitten L'Orealin Intense huulipuna, niin mä laitan näitä vielä. Ja tässä olisi tää valmis meikki, toivottavasti tykkäsitte. Ja mä näytän vielä, mulla on vihreät silmät, niin se sopii mun mielestä tosi hyvin tuon oranssin kanssa, että ne jotenkin korostaa vielä toisiansa. Sama myöskin sitten sinisten silmien kanssa, että niihinkin sopii mun mielestä oranssi tosi hyvin. Mä jätän tuohon alle vielä mun oman YouTube-kanavan linkin ja myöskin näitä Kauneustuben somelinkkejä, joten käykää siellä vielä tutustumassa. Ja Kauneustuben kanavallahan tulee joka perjantai about kello 13, niin uusi video. Meitä on siellä toistakymmentä tyttöä tekemässä videoita, niin kannattaa aina käydä perjantaina täällä katselemassa. Ja kiitos kun katsoitte tälläkin viikolla ja nähdään seuraavassa videossa joku mun kanavalla tai sitten täällä, niin nähdään. Heippa ja hauskaa kesää!